Mä pelaan Evadea. Tai no ehkä jotain muutkin peliä. Aloitetaan Evadella. Muistakaa muuta tilata nappi. Tossa alla näkyy kohta. Tossa jossain pitäisi olla semmonen kiva musta nappi, mistä voisi painaa joku kerta. Vaikka nyttenkin hän on kiva. Muuten 50 tilaa ja ihan just täynnä. Niin käykää muuten tilaamassa ja tykkääkää videosta. Ja ehdottakaa jotain kivoja pelejä. Mitä mun pitäisi pilata. Ei tiedä huono. Ei saa hyppiä. Jäädä huonoa nykyään tässä. Tässä. Kui ottaisi. Meidän täytyy tänne Afkaan. Tuolta tulee joku tai tuolta mä lähden ihan täysin juokseen. Okei, nyt tässä on. Muutama. Alexa puhuu! No niin, sä pilasit koko video. Älkää ihmetellä, kun mä laitan sit tohon kostaa musiikit. Mikä toi jää? Mä laitan sit tohonkin kohtaa musiikit. Tai otan sen koiran pois. On parempi vasemmalla kädellä pelaa kuin oikealla. Tää voi olla näin paha. Muuten kun mä teen jotain nykyään aika paljon pelivideoa, mutta niin. Voi vade on mun paras. Noin, kuoli. Oi kiva. No nyt meni, no mä en jaksa vähän pelata. Näytin pikkusen. Skille. Noin. Käykää mun tilaamassa mun TikTok-kanava. Löytyy nimellä Oi, nyt tonkin pitää ottaa musiikit. Löytyy nimellä Osku jotain. Mä laittaa sen tohon, laittaa linkin, niin voitte käydä tilaamassa mun siitä. Mitä mun pitäisi pelata? Oikee! Nyt tähänkin pitää ottaa musiikit. No. Tää mun kaveri on ihan paska. Sori kierroilusta, mutta no, mä pelataan tätä. Tää on hyvä kaarikulusserpäivä. No mä tekee explosionin. Mä oon ihan hullu otettavissa. Mä laitan kohteen kuhan tähän. No niin, mä en jaksa nyt vaan. Mä laitan vaan uudelleen, mutta oikeesti pitäisi pilata. No jäädän katsotaan. Mulla on muuta. Moikka se olisi. Muistakaa tykätä. Tossa on nappi. Muistakaa tossa on tilausnappi, semmonen kiva musta nappi. Sitten sinkistä 2 katsoa aivan ilmasta. Sitten vielä käykää laittaa jotain kommentteja, mitä mun pitää pelata seuraavaksi. Se olisi moi!
moikka! Ja mun laitan deskiin sit linkin, että mun TikTok-kanava se olisi. Moi!